Tämä on mun hakemus olla sun 2026 vuoden hyvinvoinnin, positiivisuuden, arjen, blogien, DIY-juttujen vaikuttaja sosiaalisessa mediassa. Mä teen eniten Instagramia ja YouTubea. Mulla tulee muun muassa YouTubeen joka ikinen sunnuntai video eri aiheista. Mä kuvaan ihan mun arkista elämää, ihania kaikkia askartelujuttuja, reseptejä, vaikka mitä. Ja saat inspiraatiota omaan arkeen sekä sitten mä oon positiivisuuden puolesta puhuja, niin mä autan sua saamaan työkaluja, joilla sä pystyt käsitellä niitä elämän vastoinkäymisiä vähän paremmin ja voidaan toimia vertaistukena toisillemme. Mä aloitan muun muassa nyt muutosmatkan parhaaksi versioksi itsestäni, niin jos sua kiinnostaa, niin tuun ihmeessä seuraamaan. Mä oon Nella Rosaliina myös YouTubessa. Toivottavasti nähdään siellä. Muista tulla tilaamaan kanava.